fiilis kun menet Tuukan huoneeseen. Tuukka clean up detail. Tuukka clean up detail. Tää vaan huutaa tää mun laite, kun mä osoitan Tuukka. Noin, tervetuloa, olette nyt katsomassa kontenttia. Toivottavasti tää toimii. Nyt saatte olla taas hauskoja. Nyt kun saa perseille taas. Näet vieläkö sanottaa lonkeroa tonne uuniin? Kaikki ottaa lonkerosta kiinni. Ei kun yhden pitää ottaa siitä kiinni, kun se mulle ihmeen... Se on Kaikki mulla. tarkkaa. Mä sain sen. Mun lonkero. Nyt Mitä lonkero. helvettiä? Mitä? Niinku Tuukka sen aloita se mahdollisimman syvällä. Nyt se palaa. Lonkero palaa. Laita se kiinni se uuni. Oi, sä pois veneen! Noniin, sinne meni. Ei se lonkero on vielä ulkopuolella, se pitää laittaa niinku... Se on tulee Vibration. se pitää ihmeen... Se pitää laittaa mahdollisimman syvälle sinne ja sit se pitää laittaa kiinni, et se jää sinne väliin, niin se despawnaa sitten. Okei, näytä. No mutta kun tämä ei niinku toimi, se ei jostain syystä tartu tähän niinku... Se pitää ihan vaan se pääty saada sinne sisälle just niin. Pitää vaan se pääty saada sinne sisälle. Tässä on se. Seuraavasta mä lyön oikeesti. Okei, älä, ei tuohon monstelu auta. Mitä? Okei. Ei samaa katu. Voitte tuo lonkero laittaa ihan itse sinne, se ei onnistu. Joo, mä yritin jo tässä vähän aikaa sitten tosiaan. Se olisi kiva, kun tästä sais sillä niinku vaan, että se sais niinku päästä kiinni, mutta ei, se pitää olla tosta keskeltä ronkeloa. Okay. Jos mä nostan sen tuohon ilmaan ja sitten joku muu käy kääntämässä sen sitten sinne tuon oven kiinni. Oho, mihinkä se Onpas kummallisen näköinen mies. Wow, On tää taas kuolin, Tuukkaa. Tuukka pitää dump truck, Hei. Ei, kattokaa, se katos. Let's go. Laita sen sinne niin. Sait. Mä vaan pitelin sitä ovea vasten niin kauan, että se ilmeisesti despawnasi. No sekin toimii kai. Joo. Tää on Tuukalla, kun sä tykkäät jaloista, niin tässä on jalka. Kiitos. Tää huomaamasta. Nyt tulee musiikkia, nyt tulee runni. Että tää peli ei tykkää musta. Nyt tulee runni. Meidän pitää polttaa Tuukan lemppari. Meidän pitää polttaa Tunkun lemppari fetis. Mä löysin jalan. Niin. Jeps. Mitä sä tykkää siitä, että ne palaa? Smoking hot. Alright. Mihin se jätkä muuten meni? Tää. Nyt on. Noniin. Siinä kunnon musaa. Musaat päällä. Rumpatti. Tarttumaan sun musaasta. Tuun tarttuu sun musaasta kiinni. Noniin, nyt lähti. Se otti. Musaat lähti. Oi, väärä työ. Tänne. Takaisin. Tule tänne. Musaa. No. Tuukka clean up itse. Mitä? No Missä se on? Mä sain se. Oi Mä kuolin taas. Jätkät, mä oon jo Kari Mutantti kutosessa menossa. Kari Mutantti 6 tulee paikalle. Ei, miten sä sait sen noin helposti kiinni? Se on yhä mulla. Katsokaa mitä mä löysin. Mä löysin jätkän. Yhä Parkour. Hardcore parkour. Noniin. Oi. Mä vaan juurin tänne laatikon sisään. Hutkin. Mä hutkin. Ei, missä se on? Missä se on? Tulee runtoa. Mä oon yhä 16. Hei, nyt tää on huolestuttavaa. Täällä 16-vuotiaita käytetään työvoimana. Älä! Jos se menee liekeissä. Se on liekeissä. Kato, Tuukka. Kato. Elä laita sitä uunissa. Hei! Se on liekeissä.
It's on fire! Tuukka, perkele, nyt ei, Tuukka vei sen. Noniin, nyt se menee uuniin! Nyt se menee uuniin! Jos se menee oikeesti uuniin, niin nyt tulee runtua. Noniin, kato, noin. Wow! Wow! Ei oikeesti Se varmaan. on nyt liekeissä. Katos, hei. Kato, Tuukka. Wow! Mä käytän sitä uudissa. Wow! Se on liekeissä. Tappe aseen tästä nopeaa nyt. Mut siis on se. Mäkin heilutan tää mun radiota nyt tässä. Joku kuoli, ota, kuka tää? Tässä Tuukka kuoli. clean up. Jaa. Tuukka clean up niitä. Tää on hyvä, kun sä vaan voit hankkia jedi-voimia. Sä vaan voit käyttää... Use the force, Luke. Sä vaan heilutat tämmöstä palloa ja sä huiskit sillä kavereita. Täältä nyt löytyy joku pää. Haluaisitko joku päätä? Joo, kyllä, kiitos. Ampas tän. Oho. Sä pistät, hei Spene, sä pistät ton jätkän pään pyörälle. Okei, nyt se katosi jonnekin. Oh, no niin. Tää on Tuukka mukaan. Täällä se on. Kato. Oi! Terveydeksi. They spin me. Kattokaa tuolla vettä. Tämä on vettä. Sämpärissä on enemmän vettä kuin koko Afrikassa. Oi! No, No niin. ehkä vähän. Vielä. Vielä vähän vettä. Tässä vedessä on 2 kertaa enemmän Afrikkaa kuin Australiassa. Oho. Tää on rikki, kun tuo ihmeen hitaasti kuuluu nuo äänet tässä. Voi luoja rikoit tää radiomääty tulee runtoa. Ei se oo sen takia, sä heilutit sitä liikaa. Ai se on sen takia rikki, ei sen takia, että se niin. käyttää uunissa. No sit se on just niin. Älä et koske se Ryo. En mä koske, mä olin koskemassa sukuun. Joo, okei. Let's go. Katsotaan. Kuka taas kuoli? Alright, Karimutantti 7. Hopefully the last one. Ei se varmaan Niin, tämän jälkeen ei enää herätä henki. Lonkero? Mä häiritsee nyt, jos mä radio on nyt tämmönen. Laitetaan muuta musiikkia, niin se voi auttaa. Tunkku ei tykkää slow down reverb. Mä kosken Tuukkaa mun lonkerolla. Oot se ulos? Oi, mä Oi, kuolin taas. Spene kuoli, no niin. Tuukka on hirveä sarjamurhaaja. Oh, that deadly ass. Literally deadly ass. Joo, se on kirjaimellisesti se robottirouva siitä Robots-elokuvasta. Pakiittaa päälle. Tuukka! Mä luulen, että sä rakastat mua, älä tee tota. Hei! Puhuttiin yhteistyöstä jo 2 minuuttia sitten. Hyvä rumpubiitti lähtee sieltä nopeasti. Kyllä melkoinen sotkupaikka. Oho, mä hainkosaa vendasin täältä. Vendasin valo itelleni. Ventasi. Tää ei Joo, mene, mä sytytin tän paikan palaamaan myös, by the way. Just for your information. Vittu, Tuukka. Niin, Tuukka. Sun vika. Sä vieläkin nakkelet mua niinku salaattia. Se on niin vähän. Bro. Alienin juttu. Se on pää. Mutta onko se alienin pää vai ihmisen pää? Pystykö mä menemään uuniin? Mä haluaisin vähän mennä. Kato, mä kotan runketusvastaa vasten, niin katsotaan. Joo. Oota, kyllä tää varmasti jos mä olisin sun kohdalla niin, ja nää tekisit tätä, niin mä kuolisin. Kokeilepa. Oot niin fat, tiiäkö? Tai niinku your ass is so fat. Pystykö Mä kyllä pysyn täällä. jalaan, kun mä ei toimi? Ootapa, mä kokeilen. En mä ylety. Ylety, siis what do you mean? Onks katossa? Niin kato, mä oon täällä. En mä ylety tästä. Mitä, eikö sä suostu nää liikkumaan sitä?
Tää ruumis tanssii yhä täällä. Okei, täällä ei ollutkaan enää. Eikö oli tuossa? Okei, kokeilepa nyt. Mä menen tän blogin päälle ja nostan mut tohon. Okei, nyt. Alright. Pidä paikalla. Okei, mulla on ote siitä. Nyt päästään mut alas. Tämä vaan breakdancea täällä menemään. Ei, se on jumissa. Aulassa. Se klippaa taas. Hei, runkvatti. Ota, Hei! Mä sain sen! No niin. Älä lyö! Mitäs se? Älä lyö! Pshuu. Mitäs te nyt siellä saitte? Ei kun meillä on jalkakatossa, niin saatiin se pois väkivallalla. No niin, hyvä. No tuli pikkunen aviopari riita tossa samalla. Joo. Voi helee. Sä nyt tungit siihen väliin, niin ei voi mitään. No ei voi mitään. Oho, ei maha. Ei voi mitään. Ei maha mitään. Ei Ei maha. vaan mitään. Mene uuniin. Niin siis sä oot niinku valmiiksi jo kuuma. Sä oot niinku valmiiksi jo kuuma, mutta sille ei niinku homma, se niinku tiedätkö sillä niinku homolla tavalla vaan niinku sillä sun kehon ruumis lämpö. Ei siis sille en mä ei siltä mä tietäisin sen sun ruumiin lämpö. Kun toivoisin. Eikö siis okei. Mä ajattelin sitä, että saa sitä. Tulee lataa. Oho, noin. Hei, mä löysin apun. Nyt on vielä enemmän slowed, kun se kävi tuolla uunissa lisää. Miksi sä laitat se uuni? Mä koitin laittaa sen uunin päälle. Okei. Tuukkaa ite se syypää siihen ongelmaan. Joka ne sinne laittaa, mä en tiedä. Eli millä perusteella se oli nyt, että miten siitä sai siitä, miten niitä piti kerätä 30 niitä muistitikkuja sinne? Muistitikkuja pitää laittaa 30 tähän, niinku kerätä 30 tuohon laatikkoon, niin sä saat niistä saavutuksia. Okei, jees. Lisää Lorea. Lorea. Ei Loreenia. Niin tänään. Euroviisu. Joo. Sen uusi biisi ei ollut hyvä. Se esitettiin Euroviisuissa tai jotakin. Onko ne tällä hetkellä menneellä? Eilähän ne loppu. Ai kuka voitti? Sveitsi. Koska politiikka. Nice. No mitä kävi? No se oli semmonen poliittinen juttu. Miten Windows 95 meni? Top 20. Okei. Onko se jotakin? Se oli 19. Se on hyvä. Kautta 25. Okei. Mä No siis, ajattelin tän. se siis Suomi ja Viro oli siis niin kuin vailla pisteitä pisimpään siellä lautakunta-äänestyksen aikana. Kukaan ei ole vahtimassa mitä minä teen, niin minä teen mielenkiintoisia asioita. Joo. Tässä siis se. Niin mä ajattelin itsekin se on jotenkin nasty ass shit. He's getting freaky. Joo. Kirjaimellisesti en edes siivoa. Mä et ajata lisää sotkua täällä. Kappaa ne. Täällä on USB täällä. Mä olen sen Näköjään. No okei. tulee runtu. Ronkaa iltaa takaa ja Mä otan. Akka. Mä vien tän USBin tonne. Joo. Joo. Varmaan kohta poltan tän koko talon täältä. Sehän kannatetaan. Me ei tarvi siivota tätä edes, kun me vaan poltetaan se kuvitellaan. Oi nyt henee. Hene. Voi nyt henee. Okei, Mitä joo, hene? mä poltan tän koko paikan. Eikä mun mennä seuraamaan mitä se tekee. Eikö sulla huolissa? No voit sä käydä kattoo, mut mä olisin vaan halunnut, että sä oot tullut täällä. Tärkeä. No nyt sä kyllä meet. Mitä täällä tapaa? Oota. Mitä? Sä näet kohta mitä mä teen. Kato. Mä toivon, että tää toimii. No siis se
Ota. Auto. Noin. Ui saatana, mitä tapahtuu? Täällä on tuli. Joo, se toimi. Kato. Ota hetki, tässä saa. Ota tämä. Oh. Mä yritän. Noin. Mä otan sen. Mä vendaan lisää näitä lampuja, että me voidaan... Siis tosiaankin, mitä mä tein täällä sillä aikaa oli se, että mä printtasin näitä flareja täällä. Vittu mun peli tuo vaan jotenkin 2 FPS. Täällä on näitä flareja. Mä printtasin näitä flareja ja siis jotain 100 kappaletta. Täällä on oikeesti niinku ihan hirveesti vaan flareja vaan. Joo, ja niitä on tosi huono sytyttää yksitellen, niin... No niin, koko paikka tulee. Poltetaan. Ei vittu, mä en enää liikkua, jos mulla on peli niin hittaa, mä en voi liikkua. Poltetaan koko roska. Tako. Lisää lanterneja. Poltetaan lisää. Ei mun on pakko päästä tästä huoneesta, mulla ei liiku ukko. Mä vaan on vähän se. Ja no ei, sä pääskin ihan ite. Täällä on näitä flareja. Tää täyttyy savuustakin tää huone. Oi, hyvä. Okei, lonkero meni uuniin. Katsotaan. Onko se vihainen mulle? Ei. Joo. Ei kun. Tapellaan. Nyt tapellaan. Okei. Me voidaan muuten lähettää sitten tää video Ramille ja kertoa, että kuinka se missasko se tosi paljon. Vittu se anna noilla tynnyrillä runkka. Tuukka, onko sä tietoinen mitä täällä on tapahtunut? Missä? Tuu katsomaan. Mä näen sen. Ei vittu. Leviskö ne? Hei, tilanne on korjattavissa. Mä voin hoitaa tämän ihan itse. Joo. Oh my god. Okei, sä käänsit sen nurin päin. Ei ne kaikki niinku tulee tuloksia. Niin, mä vaan katsoin, että okei, sä vaan käännät sen siihen suuntaan, että se ei kippaa niitä kaikkia sieltä ulos, mutta sä et tehnyt niin. Täällä on nyt näitä. Tää olisi ollut liian helppoa, niin... George Seaman ja Jack Hansen ja Dr. Gaywood. Jarvad Bubo. Keel Ovar. No, hassun nimisiä tyyppejä. Täällä on aika paljon hylsyjä toki, mutta harja pitäisi löytyä jostakin. Mulla on ainakin itellä yksi harja, niin... No niin, no sä voit kerätä harjalla sitten, kun me saadaan nämä isot esineet pois, niin hylsyt kassa. Molemmat haluatte tulla tänne. Joo, kyllä. Tuukka polttaa meidän valot. Kun me saadaan... Ulipaha. Uni siitä. No. Uli siitä. Ulisit. Uni siitä. Uli siitä. Ulisit. Uli. Ulisit. En sano vaan uuni ja muuta. Uli vaan. Ulisit. Ai helko. Hei. Au! Alko kukaan lyödä kättä päälle? Hei, ei! Mä rämmäsin sut tynnyrillä takapäin. Mä tässä ei oo räjähtäviä tynnyreitä, mä haluaisin räjäyttää. Mikin voisin räjähtää? I'm actually explode. Actually gonna explode. I'm actually about to bust. Hei, homo sinä olet. Kiitos. Tuukka kiitti kun huomasit. No kun nää hyppii takaisin, mitä ihmettä? Ne menee sinne uunin perälle ja sitten ne kiipää sieltä itekseen ulos niin kuin ne olisi joku jalat. Nousee outoon. Sinä olet homo, mutta minä olen homo. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon, joo. Huomenta Suomi. Olette voittaneet Euroviisut. Jep. Vittu Euroviisut viilakin. Kyllä, kirjaimellisesti. Mä nakkaan tän jätkeen alapään tuonne loppuversiin. Joo. On hyvä stratti, kun tässä on tämmönen monkey line vähän niinku. Mikä? Monkey line? Tai mikä on se ihmeen tila, että niinku...
tavallaan yksi ojentaa toiselle ja se toinen ojentaa seuraavalle ja niin eteenpäin. Joku semmonen apinointilinjaus. Niin apinalinja sekö se on? Ehkä. Kuka tietää? Mutta se oli apinalinjaksessa. Jotenkin meni täysin kaauksesta tämmöiseksi niinku reippaaksi yhteistyöksi. Niin. No siis contentin joukossa pitää olla myös oikeata pelaamista. Vähän väliin. Niin, Se oli se ihan mukava kyllä niinku viekseen. muuten se olisi tylsä pelivideo semmonen, jos ei siinä voiteta myös. No katsotaan voitetaanko me mitään. Oisko mahdollista, että tulisiko täydellinen, niin tulisiko 100%? Jos katsoo ihan viime päälle. Ei vissi olla vielä saatu 100%, mutta eikö me saatu jostakin 98 tai 99? 98 Joo. 98. Se oli se kun mä ja Tuukka vedettiin se eka level. Joo, en tiedä riippuu sitten, että kuinka kauan tässä menee, koska jos tässä alkaa mennä 3 tuntia jo siinä vaiheessa, niin ehkä sitten ei. Mehän saatiin oikeesti tunnissa varmaan se siivottua. Se oli vaan kun siellä oli se, jossakin siellä katossa oli joku semmonen Joo. kyllä. Kauan me varmaan niinku tunti koitettiin sitä. Ei Niin, minä vertaan vaan siihen viemerikenttään, kun siinähän meni 2 tuntia. Niin. Kun siinä metästettiin niitä likapaikkoja, tää on huomattavasti jo isompi. Ja likaisempi. Tuolta muuten pikku, kun mä laittoin sen tuohon laatikkoon. Okei, saanko mä polttaa sen? Ei, kun se menee laatikkoon. Okei. Mä poltan tän. Ei kun se menee laatikkoon. Enkä se tämä? Jotenkin tän saa sytyä. Aha, mihin se katosi? Mä oon muuttu näkemään, mutta miksi? Okei, mä en tiedä miten tuo sytytään. Nyt tulee lasakne. Hurrait. Oi, nyt meni ohi. Minne se lensi? Tuohon. Siinä joo, siinä. No se tuli taas takaisin. Oho. Se on leppo se kaveri. Onko tää flare? Uskallan mä laittaa flaren tonne? Joo, Joo, uskaltaa se vaan vähän se sähähtää vaan. Okei. Joo, uskalta. Oho, hoi! Miten sä jaksat Oi. heittää noin pitkälle? Ei, pitää tuo aika kova. Tää mies on jumissa maan sisällä. Man. Tekikö Tuukka sen taas? Joo. Se oli minun vikaan. Joo. Okei, mä sain sen irti. Mä pelastin meidät. Voitte kiittää mua ja syyttää Tuukka. Mä tuun nyt pelleilemään sinne. On se tämmönen paskakikkare. Mä kun seuraan Tuukkaa. En usko, että oot käydä suikussa, jos ei näy paskakikkarista. Fiilis kun menet Tuukan huoneeseen. Tuukka clean up detail. Tuukka clean up detail. Tää vaan huutaa tää mun laite, kun mä osoitan Tuukka. Oi, nyt se huutaa vielä kovempaa. Olisiko 1 makkaran mittainen tauko? Montako minuuttia on makkara? Oot tääkin. Tääkin. Tuukkaa! Mitä? Tuukkaa! Miksi sä hajotat kaiken? Brian. Okei, se katosi. Oikeesti. Kaikki mihin Tuukka koskee, kaikki menee maan sisään jumiin. Leipuri hiiva. Tuukka on leipuri hiiva siksi, koska Tuukalla on hiivat tuolla jos mä tiedän. Se kava penikseksi, kun on niin massiivinen. Ushiani. Ei, se on eri juttu. Tämä, siikappa Sorry. Spenssi, siikappa tämä. Tässä on hyvä. Mikä ihme se? Mitä se pitää lähteä? Oho, ui! Oho. Tässä nyt tää ilahtuu, tiedätkö? Nyt puhutaan sulle saa. Nyt puhutaan. No joo. Nyt puhuu. Kuka puhuu? Who speaks? Ääniä venttiilästä. Ääniä venttiilissä.
They're in the goddamn walls. There's noises in the exhaust vent. There are bugs under your skin. There's a skinwalker in my skin. There's a skinwalker in my foreskin. There's someone walking in my skin. Jos meitä olisi ollut vielä 4 se pelaamassa, niin me oltais voitu olla niinku foreskinista tai jotain, en mä tiedä. Niin, kuvittele, jos se Rami vaan hankkis tän pelin. Niin, se sanoo viime tehdä, että se ostaa, mutta eipä oo kuulunut mitään. Niin. Voit nyt herjata sille. Laita sille snappia Niin. vielä. Ja sit mä vähän leikkelen tätä videota ja lähetän sen sille. Niin. Kerran lisää. Kerro lisää. Kenraali. Herra kenraali. Oho. Oho, ootapa, sä liikuit. Sori. Oho. No nyt alkoi näyttää vähän reiviaktiiviteetilta. Miltä se nyt tuntuu? Sä oot nyt ulkona. Niin kuin aina. Mitä te teet? Pannaan sun mut siis ei. Jaa, man, sorry. Sitten tämän... Mikä tämä on? Se on joku reisi. Otuksen reisi. Tää on seuraava. Tää kyllä pitää. I was crazy once. They locked me in a room, a rubber room full of rats. Rats make me crazy. Crazy? I was crazy once. They locked me in a room, a rubber room full of rats. Rats make me crazy. Crazy? I was crazy once. They locked me in a room, a rubber room full of rats. Rats make me crazy. Hei, Kari Mutantti antaa mielipiteen, että mikä monsteriosa tämä on? Okei. Missä sä oot? Täällä, kato. Mikä monsteriosa tämä on? Oi. Nyt. Vittu Tuukka, mene ees. Mikä tämä on? Mikä se monsteri? Mitä? Oi, nyt mä kuolin, no niin. Missä se on? Oli niin shokeraavan näköistä, että kuoli. Mikä osa? Niin, mikä monsteriosa tää on? Turska. Mikä osa? Mitä mä pitelen mun käsissä? Ei mulla ei näy mitään. Eikä näe mitään. Mitä ei mitään? Ei mulla... Näyttäisi olevan, niin. Joo, siis Tuukka vaan toisin sanottuna, hän vaan sanoi, että se on vielä niin pieni, että ei tuommoista pysty näkemään. Minusta sekä on tullut ihan keskiverto. Minusta se on ihan kaksinkertainen. Minusta se oli ihan juuri sopiva. Se ihmeen breakdance, se on niinku peli alusta lennellyt tuohon mihin sattuu. Että... Mulla se on vaan tässä lattialla, mut se ei jostain kyllä nousekaan siitä. Tässä on siis se. Joo, se on se breakdanceri. Minulla se spawnaa ja despawnaa koko ajan. Kuka on taas liikuttanut? Näitä laatikoita on joku liikuttanut. Tuukka. Tuukka! Sä aina liikutat kaikki. Ai! Mä oon niin liikuttavaa. Mä oon näin liikuttavaa, niin mä... Niin. Mä oon liikukuntakeskus. Mä voisin liikuttaa näin sekin, että se on suuhun. Oho, okei. Sori. Nyt puhutaan siihen. Täältä metsi tulee mun lonkeran kanssa taas. Kato. No Tuo maistuis. Maisto. Ei, no niin, nyt sä sitten sanot, että maisto. Ei, kato. Kato, Tuukka sanoi, että siellä maistuis mun lonkero. Oh. Se on aika floppy. Joo. Kato sitten. Oh, hell no. Tää helikopteri. Kato, nyt se kierrättää. Kato, sä oikeesti teet tätä? Ämpäri menee eteen. Mitä helikopterit täällä teet? Kato, no niin, nyt se lähtee. Noin. Mulla ei näy sitä ihmeen lonkeroista. No niin, jes. Minkä nää löysit? Mikä tää on?
Se on reisi, mä heitin sen jonnekin sen. Tai mä oletan, että se on reisi, tai sit se on hauis. Tai erittäin... Mä en tiedä. Kumpikin kelpaa. Joku on tukkinut tän uunin suun täällä, niin tää lonkero ei mennyt. Se ei ollut minä. No en mä nyt suoraan siis sanonut, että sä olit sinä vielä, mutta Niin, toi oli vähän epäilyttävää tänään sanoa, että sä olit sinä. En ollut minä. Mä tiedän, että heti ekana oletatte, että se oli minä, niin... No heti ekana sanoi sitten, että et ollut. niin, osaatko sä arvata, mikä tekemään epäillään sun? No. Jätkö heti kokonaan sen tuoli? Mä olisin voinut kuolla tästä. No, lol. Täh? Sanoitko sä lolla? Joo. No nyt tapellaan, näitä on täällä tuolilla. No, okei. Skoon on siellä tuolilla, että pääsee samalle korkeudelle. Otapa korpa. Oltapa korkoa siihen korkoa korolle. Hei, mä menetin mun tuoli. Ota, älä vielä. Hei! Saatana! Korkea korolla. Oho, kato, siihen se asettu. Minäpä sen jää tuonne. Ai jäätä, miksi pitää? No nyt! Levii tänne, täältä tulee vettä. Runkot. Tästä tuli Mordhau nyt yhtäkkiä. Märkää! Narkkari tänne. Oi nyt tuli semmonen juukki. Sinä, sori, mä sä oot Tuukka. Ei ollut Tuukka. Wait a minute, missä kohtaa te vaihdoitte? Läpystä vaihtoa. Siis mä tulin koko ajan Tuukka, sori. Mulla on Tuukkaa kohtaan niinku nyt aika iso piikki, se sanoi, että tää on mun nurkka, että mä menen tänne nyt yksin tänne. Mesi hakkaa tätä ruumista. Nyt on verisempi kuin ennen. Se ei jostain sitä irtoa siitä. Siirtos! Mä sen siirti. Irtotko? Joo. Saatko sä sen irtoa? Okei, se teleporttas takas. Mhm. Meidän pitää mukiloida sitä jollakin. Tuossa on harja. Jee. Se lensi. Okei, sitä ei voi koskea enää. Tai mä okei, noin. Sitä ei voi kräväätä. Sitä ei voi kräväätä. Koitetaanko polttaa se? Hetkinen. Niin mä just mietin, että nyt mitäs me tehdään täällä samaa kuin mitä siellä toisessa huoneessa. Toi on idea. Mä saan siitä kiinni aina välillä, mutta se ei aina kuljettaa sitä pidemmälle. Tässä on siis se. Spene, tee jotakin, tuo yksi äijä kukaan tappaa mua. Mä vahingossa löin minä sua. No niin, mä menen hakkaamaan sen. Pelottava hetken. Siellä se juoksee. Ei oo sanonut mitään 5 vuoteen. Ota poin sen, Okei. ota poin se. Mä tekin jotakin. Mitä sä teet? Mä ampuin sitä ruumista ja nyt se on vaan joku tämmönen pallo. No se on hyvä, nyt sen pystyy väkiin siirtämään. Okei, se on toi hyvä. Erinomaista. Jee, mä tein jotakin hyvää, let's go. Jep. Kato nyt Tuukka. Kannattiko hakata mua? Niin Tuukka, ota esimerkkiä Skoosta. Skoo tekee hyviä asioita. Toisikö sä? Ei mäkö en oo tehnyt mitään vai. Au! Nyt joku hakkaa. Se taisi olla minä itse tällä kertaa. Hakkaat itse. Nyt susta tuli se, että tuli Amber Heard. Amber Heard susta tuli, kun sä aloit hakkaamaan itseäsi. Niin mun pitäis vettää Amber Heardit ja paskantaa Tuukan sängyllekin vielä. No joo, se ois kyllä. Sitten me voidaan syyttää Tuukkaa siitäkin. Miks tää mitä vittua mä oon tehnyt? Et mitään, mä oon kateellinen. Mä oon vaan niinku kateellinen jos tekee. Me pestä! Kiitos. Ota se. Droppaa sen. No. No niin. No niin, tuli vittu. Tuukka! Mitäs se on?
Onko nää tosissaan? Mitä? Mitä ihmettä? Vittu narkkari. Mitä? Miksi? Mitä tapahtui? Se tuli sillä, että tuu tänne saasta sillä jaloilla. Se ottaa tommosen waterload-ämpärin, se nakkaa sen pois, se jostain syystä klikkaa vielä kerran ja tuli vittu ruumiosio. Ei, onko nää vittu tosissaan? Jätkä sanoi, että no niin ja lähti pois. Vittu no shame. Mitä ihmettä? Oi hyvänen aika. Äijä sanoi no niin ja lähti pois. Onko nää tosissaan? Tämä kuolla. Oi. Ei hyvänen aika, man. Tää oikeesti on Tuukka clean up itse. No niin, famous last words. Ismo Leikola. No niin. Tää on Tää on loistava peli. Loistava peli. Kaikki paikat loistaa, etenkin sen jälkeen kun Tuukka on käynyt siellä. Tosta tulee yksi parhaista. Ja sitten se laitetaan Ramille ja sitten me naurataan sinne videolla ja Rami vaan itkee kotona. Hei Tuukka, teekö mitään? Et kaada jos sä kaadat sen. Se on oikeesti varmaan 5 minuuttia ikällä sit ohtuvaara. Niin, mulla meni 5 minuuttia täällä. No mitä näin? Mä saatan vahingossa miskeli kaada tässä. Kun mä yritän pikkuvata tuonne höntöölle. Mulla vähän mieli oikeastaan heittää, että mä nyt ihan virfauks. Oi luoja. Mulla menee yksi tosi hyvin täällä, let's go. Tulla käymään varmaan. Älä! Et oikeesti. Se tuo koko tän ämpärille. Voi. Elee. Joo. Okei, varokaa. Nyt tulee lasti. Lol. Nyt tulee lasti, joo. Täällä on hylsyjä ja täällä on lareja ja täällä on kaikkea. Tuukka vaan sotkee koko ajan. Mä yritän tehdä jotakin. Mä koitan saada jotakin aikaiseksi. Vittu no niin. No niin. No niin, lähti pois. Et sanonut mitään muuta kuin vaan no niin. Hyvä. Läviskö jotakin? Ei vielä. Ihme, että ei oo vielä mitään lävinyt. No, se vaan näyttää niinku sieltä vuotas veden tapaan nuo tavarat yli. Mitä? Eikä nää läpi. No, eikö nyt pahemmin. Pari juttua sitä tipahti. Ei. Noniin. Noniin. Siinä se on. Se voi vielä kääntää, Yritän kääntää. Positiiviseen päin. Nonni. Mutta mitä me tehtäis, jos Tuukka ei ois täällä? Ei meillä ois töitä. Niinpä. Eipä kestä. Kaikilla on paikkansa maailmassa. Ei. Myös niille, joita me ei kaivata. Eikö siis? Oho. Okei. Voi nyt noin niin. Loiskahti. Tää tulla hakkeudusta. Loiskahdus. Läikkyy. Läikkyy. Arttu Lindeman. Linde Arttuman. Linde Arttu. Man Linde Art. Lindartman. Dartman. Dartman. Windows Dartman. 95 Arttu Lindemans. Joo, se oli kyllä aika hyvä se Linux 95 man. Sinä verta, sinä ei pitäisi levitä tänne. Jos mulla on... Oi vittu, onko nää vittu, sua ei voi luottaa.
Onko nää vittu tosissas? Mä voin viedä tämän pois. No niin nää mut voiko se samalla vittu luudata nuo sun menkat, mitkä nää jättit tohon? Joo. Mä tulin inspektaamaan. Täällä on likaasta vielä. Ei tullut silloin kun mä sanoin. Täällä on portaissa, tai tässä ihmeen rampissa on joku jalanjäljet ainakin. Mä toin Se on sulle. tullut. Oot mulle kiitos, okei. That was nice. Alright. Jätäkös menee vielä noin ruumiin, jos sä tykkäät? Mitä kävi? Tää koski tuohon heti kun tää koski tuohon veteen, niin tää räjähti. What the fuck? Pysi. Meet pois siitä eestä, mulla on ämpärillinen täällä vettä, okei? Okay? Come on, you got this. Hyvä. No niin. Elää! Lämpärillinen vettä, kato nyt. No niin, loiskahti päälle. Ette kun loiskii. Loiski. Läikkyy. Tässä on joku runtunen jälki tässä maassa. Onko? On. On. Siinä on lisää. Tuossa on toinen. Noin. Pitäisikö tää sillä koneella kattoo? Tai pitäisikö ihan lopuksi vaan kattoo koko kaikki, että kaikki on hyvin? Missä kaikki vesi katos, Tuukka? Mitä? Häh? Ai mihin se kaikki? Ei, se ei ollut muuten minun. Onko ihan varma? Onko täällä jotain reiki? On no. Minä Slots. näytän. Oho, nyt levisi. Oho, täällä löytyy vielä makkara. Voi luoja. Et pääse läpi. Mikä sanoo voi luoja? Täältä se tulee. Jaa. Takaa. Voi lähti noin vaan. Damn, hukkuu. No nyt täällä ei pitäis olla reikiäkään täällä mun. Nyt täällä tulee pelkkiä päitä ja jalkoja ja mitä en. Saas. Oho, tää kallistuskulma. Mä voisin kallistaa nää säkit suuhun. Oho, Eikö? Uish. Joo, vähän Eipä mitään. koita uudestaan. Mä näin kerran jonkun speedrunissa, kun joku teki tolleen, niin Mä haluan nähdä, kun sä teet silleen nyt. että sä voit kaataa nämä sit. Ei, mä haluan oikeesti nähdä, että kun sä pailuppaat niitä. Mä en tiedä kuinka monta näitä uskaltaa laittaa, mutta siinä on nyt 3. Joo, Ehkä 4 menis. nyt katsotaan. Joo. Nice. Oho. Läikkyy. Okei. Läikkyy. Ihan kato. Se ei oo ihan niinku ihan normaalia. Se on sairasta. No tukka on leekes. Mä oon uunissa. Mä oon oikeesti uunissa tällä. Niin ootkin. Uuni vaan. Nyt pitää tulla katsomaan. Kato tukka on uunissa. Mä oon oikeesti uunissa. Se jalat vaan näkyy tää kengät. Oota. Mä oon muuten Tää uunissa äkkiä. täällä. Äkkiä. Oho. Oi, miten jumissa.
Se on. Se voi niinku kengät näkee tuolla. Mä voin liikkua tälle hetkellä. Ois sä menit syvemmälle? Kato, olit sitä enää yhtään. Joo. Koita siellä sun mobiilla sammuttaa se tuli. Haitan Tuukalle vettä. Käy äkkiä sulle äkkiä vettä. Mä oon oikeesti jumissa. Tulla muuten verta. Täällä putsaa noin. Tosin mulla on kyllä likaa. Antakaanpa vettä vähän sen niin. Hop. Nos, eiku, avatkaa se vielä. Hop. Noniin. Nyt se läiskä. Oota, mäkin. Okei, äkkiä lisää. Annahan tälle kuumikselle vähän vettä. Noniin. No niin. Joo, hyvä. Mitäs mä pääsin pois täältä? Kuolemalla. Miten mä kuolen täällä? Niin. Onko mä oikeesti jumit täällä? Miten ne oikeesti muuten saadaan Tuukka tuolta pois? Oh, nyt siellä loiskat. Läikky. Nyt Tuukalla läikkö. Kuuluu pelkät tuo loisket tuolla. Mitä voi olla mahdollista, että Tuukka joutuu tänne? Miten sä joudut sen? En mä tiedä, mä olin ihmeen laittamassa ämpäriä tänne, mutta joku laittoi ämpäriin ilmeisesti mun perseeseen, niin ihmeen yhtäkkiä mä vaan... Niin. Aivan. Jos pääsit sinne ämpäriin, mä vaan saisin nostettua sit sieltä ulos. Nyt tulee laaseri. Pääsitkö sä ulos? Et päässyt. Mutta nyt meillä on ämpäri, jos se niin. Oho. Joo, en mä varmaan pysty tälle kuoleen. No Tuukka, pyllistä. No, mulla näkyy täällä Tuukka. Vaikka Tuukka ei oo oikeesti täällä. Pelottava. No Tuukka muutenkin on pelottava. Niinku, Joo. he's a menace, tiedätkö? No siis joo. Never forget, no niin. No ne. Never Joo, mä forget. saattoi levitä muuten tuo meidän laatikko. Että Mitä? tuo meidän laatikko saattoi levitä. Ok, kysyinkö? No et... Se on sääs vaan siivoat sen, niin kuin yleensä. Mutta onko tässä kartassa ei tässä kartassa ei taida olla tarpeeksi niitä jotain. Okei, tää on vaan likaista vettä pahus. Nyt tulee vesi. Menin tonne nurkkaan, mikä tuolla on, niin menin sitä siivoamaan levisvedet. Mä näen, kun sä juokset sieltä vettä roiskiin. Se pitäisi olla minimillä. Joo, mä mietinkin, että kun täällä yllättävän vähän tulee näitä jälkeä perässä. Oho, nyt saattaa olla vähän hassuja. Oho. Okei. Fine. Okei. Selvä. No, mitä kävi? Mun ämpäri vaan rageeku itses. Huomenta. Tuo on semmonen huomenta Suomi moment, tolleen voidaan aloittaa aamu. Joo. No, varmaus. Kiitos Tunku, kun autat. No mitä? Kiitos kun autat niinku with this hull. Joo, huomenna. Joo, terve. Huomenta Suomi. Mitäs tänään syötäisiin niin? Miköhän muu ois hyvä? Mitäs tänään huomentais? Salatat elämät. Radiobasso, hikinen iltapäivä. Oi, sä kuuntelit sitä vai? Joo, silloin kun mulla oli vielä Opeli ja mä kuuntelin radiota, niin Ei. mä nyt kun mulla ei autossa nyt niin radio ei toimi kovin kunnolla jostain syystä, niin mä en radioa kuuntele. Mun pitää kyllä katsoa se. Mulla oli YouTube Musicissa ihan se. Tarkistetaan. Oli. KP, Kovan Productions. Palvelyyni. Sweet Glass. Charlotte Pepper-Basement. Pallonlyymit panee painat paskaksi. Ja sitten lentää koulukohta
pääsekö Joo, ylös, toi selkä. on kyllä niin bangeri. Joo. Kuulostaa hyvältä. Onko kaikki ok tuntuu? Joo, kun mä vaan keskityn tähän. Tääkö me siivottiin tää niinku... Tää on aika pro, miten me vedettiin tää. On täällä vähän väliä, löytyy jotakin. Pääosin on kyllä niinku jalanjälkiä, mitä täällä vielä löytyy. Tämä ei myöskään Joo. ihmeen vehjä. No, otava korpoja. Ne ja... Ne. Tuukko. Ei korvana. Koska se koolle. Ei vaan. Huhhuh. Jealous. Siellä on tosiaan kohta valmista, joten tänne saa jonkun ajan päästä tulla, ei ihan vielä. Okei. Mitä sä oot Sko täällä tehdä, kun täällä on ihmeen vertaa täällä ja ruumiosia täällä sun nurkassa? Tosissas. Mitä? Hei! Nyt ota korpa. On muuten hylsyjä vielä jossakin. Onko? On, mä kuuluin semmonen kilin. Niin, elikkä mä... Okei. Mä oon sitä aattona, okei. No. Tuukka kävi vaan sanomassa, että mikä on vikaa näistä lähteä. Niinpä. Ei kertonut Pistäkää- missä tai miten korjata asiaa, vaan se vaan Em, sun joku juttu on vinossa ja sitten se lähtee. Jep, ja mistäkään nää ruumiisot tuli? Älä ammu! Nyt se läikky! Nyt läikky! Okei, no niin. Okei, mä menen testaamaan nyt, onko tää lattia puhas. Tääkin vissiin tää uunihuone, niin tämäkin on vissiin puhaa. Niin nämä... Katoin näitä. Nämä on täällä vielä. Joo. Hei. Nyt ei oo mitään. Oh, Oho! Älä! Tää on 3. kerta. Katopaa. aika epäilyttävä. Telissaa. Sitä siis ei kuulunut aikaisemmin, joka yhtäkkiä nyt kuuluu kerran. Kun mä kuljen sitä käytävää. Mä varmaan kohta poltan tän koko talon täältä.